Moi kaikille, mä oon Ville, Virtual Heart, miksi te ikinä haluatte mua sanoa. Tässä on mun ensimmäinen biisin tämmönen arvosteluesittely. Kaikki mielipiteet on mun henkilökohtaisia, älkää pahoittako mieltäne siitä. Teillä saa olla omat mielipiteeni, mä vaan kerron, että mitä mä oon näistä biiseistä mieltä. Tää on mun ensimmäinen video tälle kanavalle, jos luetaan pois se aftermovie. Ja näitä kaikenlaisia videoita tulee lisää. Mulla tulee myöhemmin kanavaesittelyvideo, jossa mä kerron, että mitä kaikkea on luvassa. Mutta mennään itse biisiarvosteluun. Okei, ensinnäkin tää biisi on semmonen biisi, että joka kerta kun mä tuolen klubilla tässä parin kuukauden ajan, niin mulla tullaan kysyä se biisi. Ei niinkun mitään jakoja. Elikkä tällä hetkellä kun mä katson tuota Spotifyn listaa, jonka mä pyöritän teille nyt, niin tällä hetkellä Suomen Spotifyssa sillä on 20 000 enemmän kuuntelukertaa kuin toiseksi ylimmällä, eli Takajeejellä, ja se on Antti Tuisko 100 Salamaa coveri. Ja mitä nyt mennään biisin historiaan, tää on vasta tullut biisi, että täällä ei oo mitään kauheasti historiaa. Tää Antti Tuisko 100 Salamaa biisi on siis coveri Viky Rostin 100 Salamaa biisistä, joka oli Suomen Euroviisakappale vuonna 1987. Se päätyi 15. 22 sijasta. Tää biisihän luotiin Vain elämää -ohjelman kautta. Kaikki tietää mikä on Vain elämää. Tällä hetkellä kaudella 4. Ja nyt sitä on tullut tämmönen hitti. Okei, tää biisi alkaa niillä ilmeisesti muutamalla samplella originaalista ja sitten pienellä pianointrolla. Ja sen jälkeen niinku piano hiljenee, kaikki muut korkeat äänet hiljenee ja ainoa mikä jää jäljellä on semmonen matala tykytys. Ja sitten filteröity kick drum, joka antaa paljon tilaa Antin vokaaleille tähän biisiin. Ja mun mielestä se on silleen hyvää, mutta sinänsä geneerinen valinta. Vokaaliosuutta tukee semmonen pieni epämääräinen sähkökitaran tapainen syntti siellä taustalla, joka tekee sellainen digidi, mutta ei mitään sen enempää siis, eli Antin vokaalit on erittäin suuressa osassa tätä biisiä, joka on silleen ihan ymmärrettävää, jos miettii suomalaista poppibiisiä, että miten ne yleensäkin toimii. Sen jälkeen biisi alkaa menee vähän intensiivisempään suuntaan, kickin lisäksi tulee rytmiä antaa offbeatissa hi-hatti. Sitten tää hi-hatti-osuuden jälkeen tulee pieni pull-uppi, ei mikään liian pitkä, ei liian massiivinen, koska sen jälkeen ei hittaakaan droppi, vaan sen jälkeen hittaa tämmönen tanssipiano-osuus. Erittäin geneerinen, ei mitään uutta ja upeaa ideaa, vaan siis vedetään vähän saman peruskaavalla, mutta tarvitseeko tää biisi sitä? Ei välttämättä. Siitä huolimatta, että tää piano pull-up-osuus on tosi yksinkertainen, se on mun mielestä niin toimiva, koska se antaa paljon tilaa, kuulostaa odotettu, mutta mä puhun Dayn näkökulmasta. Klubilla sulla vaan tekee mieli laulaa siihen biisiin mukana, koska se on niin minimalistinen, mukaansa tempaava. Niin, siinä ei ole mitään uutta semmoista, että sulla kestäisi kauan oppia se biisi ulkoa ja että miten se menee, vaan sun on tosi helppo ensimmäisen kuuntelukerrankin jälkeen tietää, että miten se biisi menee ja laulaa siihen mukana, joka toimii tämmöisellä poppibiisillä. Lyhyt pull-uppi, ei mitenkään massiivinen. Tuosta originaalista biisistä sampleä, se on viimeistään semmonen kohta, missä tyypit nostaa kädet ilmaan, huutaa sen ja droppitessa sitten tässä biisissä paljon EDM:ää kuunnelle ei oo mitenkään erikoinen. Se on perus deep house, future house tyylinen jytä, tai siis niinku suht matala, semmonen metallinen syntti. Ja sitten perus kikki, designit, bassot ja muut vastaavat. Tässä ei ole mitään uutta ja musta tuntuu, että kaikista parasta tässä dropissa on se, että miten tätä Antti Tuiskun ääntä on käytetty siihen 100 Salamaa. Sitten kaikki ulinat ne ja koska porukka voi laulaa niitä mukana. Ja ne tekee tästä dropista semmosen, että se ei ole täysin tyhjä. Koska ilman tätä osuutta tai tätä elementtiä tää droppi olisi vaan niinku blää. Mutta
Tää Antti Tuisku äänellä kikkailu yrittää tekemään tästä dropista niin paljon täyteläisemmän olosen. Dropissa lisäksi tulee semmonen minimalistinen clap mukaan, ei mitään erikoista. Ja sitten päästäänkin dropin jälkeisen osioon, joka ei oo perus breakdown, eikä suoraan mene vaan takaisin, että aloitetaan taas sieltä pohjalta, kun siis normisti homma menee näin, noustaan, sitten tulee droppi, se hukee energiaa kohta blablabla, ja sen jälkeen taas mennään alas, ja sen jälkeen aletaan rakentaa uudestaan. Tässä tapauksessa sitä ei käy, vaan tulee Antti Tuisku räppäämässä. Tässä kohtaa ehkä sen dropin minimaalisuus pääsee parhaimmillaan oikeuksiinsa, koska tätä droppia on ns pidennetty 32. Eli tähän tulee vielä Antti Tuisku tämmönen lyhyt räppiverse. Ja täytyy sanoa, että se on hyvä. Siis legitisti se on hyvä. Mä tykkään enemmän niin tässä tapauksessa Antti Tuiskun tästä räppisuorituksesta kuin tyyliin JVGn ja siis oikeesti niin kuin tommoselle perus poplaulajalle toi räppiverse on vitun hyvä. Ainakin niin kuin meitten näkökulmasta. Sillä tuolla tää biisi eroaa eniten originaalista, että sillä on jätetty toi toinen verse pois, eli ei tuu tätä kohtaa sitä originaalista biisistä. Vaan sen tilalta on päätetty pitää tää biisi lyhyenä semmosena radiohittinä ja silleen, joka on ihan silleen hyvä ratkaisu sinänsä. Tuntuu, että olisi halunnut kuulla enemmän, että miten niinku, tätä biisiä olisi toteutettu, mutta sen jälkeen biisi meneekin suoraan build-upiin ja sen jälkeen sama kaava tapahtuu ja ilman sitä Antin räppikohtaa biisi loppuu silleen suht smoothisti. Okei, lyhyesti mitä tää biisi on. Se on yksinkertainen coveri, eli Rosti 100 salamaa biisille, joka on tehty semmosen nykyaikaisen muotoon. Tässä ei ole mitään uutta, mutta se on vaan hyvä biisi. Ja sitten jos mietitään jotain tyyppiä, joka kuuntelee niinku tyyli iskelmää, tehdään tämmönen vanha klassikko ja käännetään sitä tämmösen nykyaikaisen muotoon, se saattaa olla paljon helpommin lähestyttävä. Tämmöiselle kuuntelijalle niin tämmönen yksinkertainen deep house soundi saattaa olla juurikin hyvä, että se ei ole tehty mitenkään liian monimutkaiseksi, vaan se on pidetty just tälleen yksinkertaisena, koska ne ei oo kuullut sitä aikaisemmin. Meitä on. Mä voisin kaivata jotain uutta siistiä siihen, mutta varmastikin niin valtaväestölle tää on niin ylipäätänsä, että ne kuulee tämmöstä metallista soundia, niin se saattaa olla niin niille kokonaan uusi juttu. Tää on myöskin kunniallinen tälle varsinaiselle biisille, on käytetty sampleja varsinaisesta tai alkuperäisestä biisistä ja muuta vastaavaa, niin kuin semmonen coveri, joka tekee sille biisille ns kunniaa. Kuuntelenko mä sitä silleen mielelläni? Mä en kuuntele sitä niin kuin päivittäin, se ei ole mulla listoilla. Minkä takia, koska mä tuun kuulemaan sitä klubilla niin paljon, siis koska mä joudun sitä soittamaan. Mutta ei mulla ei lennää oksennut silloin, kun mä laitan se soimaan. Se ei oo mikään Petri Nygardin selvä päivä, semmonen minkä mä laitan väkipakolla soimaan, mä oon silleen jees ja sitten fiilistelenkin siinä mukana. Mulla ei oo ongelmaa sen kanssa, että mä joudun soittaa sitä. Joten mun mielestä niinku poppibiisiksi niinku hyvä. Siis ei oo rasittava, ei oo, vaikka kuuleekin radiosta monta kertaa, niin se ei jää semmoseksi, että taasko tää biisi, vaan se on silleen, että okei, mä diilaan asian kanssa. Ja niin. Okei, ja arvosanaksi mä tälle biisille annan 8+. Se ei aiheuttanut mitään kylmiä väreitä mun selkäpiissä, eikä se ei ole musikaalisesti mikään ja melodisesti mikään niinku suoraan sanottuna mestariteos, vaan se on hyvä poppibiisi ja musta tuntuu, että se on semmoiseksi tehty, semmoiseksi se on haluttu ja siinä on produssaaja ja ylipäänsä ne, jotka biisi takana on huomannut, että hei, me tehdään tästä iso poppibiisi.
ei mitään muuta, niinku, ei mitään erityisen uutta, ei mitään uutta kokeilua, vaan siitä tehdään vaan hyvä poppibiisi, joka tulee soimaan klubeilla vielä pitkään ja pitkään. Okei, tää oli mun Virtual Heartin Lillen ensimmäinen biisiesittely kautta biisi tämmönen analysointisessio. Tykätkää, jos tykkäsitte luonnollisesti. Kertokaa kommenteissa, mitä te olette mieltä tästä biisistä. Ja myöskin sitä, että minkä biisi te haluatte, että mä tekisin seuraavaksi. Mä en tee mitään biisiä, josta mulla ei ole asiaa. Mutta tietenkin, jos teillä on ehdotuksia, mä kuuntelen niitä. Ja okei, nähdään seuraavassa videossa. Olipa se sitten kanavaesittelyvideo, olipa se sitten joku muu video. Joo, näkemisiin. Ciao. Joo, ja sitten kun se droppi oli niin minimaalisesti.